No niin, eli hyvää huomenta, arvoisat kanavan katsojat. Kuten huomaatte, niin tällä kertaa meillä on esittelyssä auto. Tarkemmin ottaen drifting-auto. Ja mallihan on Nanda NRX10, joka on todella edullinen tuote. Ja varmasti hintansa väärätti. Siinä on ohjain, joka nyt on tietysti, tämä on ihan samanlainen kuin kaikissa muissakin Ready to Run autoissa. Tämä ei kyllä poikkea millään tavalla. Väri on ehkä, tuo on yleensä tumman sininen, niin tämä on tämmöinen vähän erilainen. Siellä on nämä perus namiskuukkelit, mitä tarvitaan. Tuo on aika kova. Se on huono juttu, se voisi olla pehmeämpi. Kyösossa siinä on foumi, semmonen pehmeä. Tässä se on tommonen kova rengas, mutta muuten vaikuttaa asialliselta pediltä. Eli kyseessähän on 140 euron driftausauto, eli ei ole ainakaan hinnalla pilattu. Ja siis mun mielestä tähän hintaan, niin tää on todella hyvä valinta. Tällähän on hyvä aloitella, jos haluaa niin kuin kokeilla, ettei tässä nyt ei kauheasti ainakaan häviä. Tää on taas perus yksinkertainen peli. Siellä on akkuja, moottorit ja servot sun muut. Ja sitten renkaat, niin siellä on foamit, koska nämä on pehmeät, ei ole mitään kovaa muovia. Todella hyvä juttu. Ja sitten renkaatkin saa vaihdettua. Ja sitten pystyy niin kuin kaikki osat on vaihdettavissa. Että tämä ei ole niin kuin umpipuuta. Että tämä on varmasti hyvä tähän rahaan. Myöhemmin tulee varmaan hommattua lisää näitä, mutta tää oli ensimmäiseksi driftausautoksi, niin tää oli loistava valinta. Ei oo mun mielestä paha hintainen, 140 euroa. Akut on mukana ja laturit on mukana ja on nostaa patterit ohjaimeen. Tästä tulee sitten videoita, kun pääsee sopivalle alustalle, pääsee vääntämään tällä. Nyt ehkä olisi varmaan hyvä vääntää jossain betonilla tällä. Ei tää asfaltilla, ei. Täytyy olla joku tosi kova alusta. Varmaan betoni. Semmonen tuore betoni olisi aika hyvä. Jos vois vääntää tänä menemään. Että tää on nyt tämmönen peli. Että eihän tässä... Ei ainakaan pahaa sanottavaa vielä, enkä mä niinku, mä kattelin, niin eihän mä miettinyt tota ostoa, kun se... Siinä on muuten hieno pakoputki. Niin halpa toi hinta, niin... Siinä niinku toi jo säädettävät kaikki noin tuolla pystyy säätää. Nyt mä oon laittanut tommosen setupin, että se on aika lähellä. Aika lähellä maata nuolee toi. Niin kuin se pitäisi ollakin. Et säädöt on tosi hyvät. En tiedä, kai tota saisi vielä alemmaksi lykättyä, mutta mä nyt lähden noilla säädöillä liikkeelle. Katsotaan toi pohja vielä. Sitä pohjaa vielä. Joo, eli siellä on. Toihan nyt tietysti voisi olla alumiini toi pohja. Mutta ei kai se tässä tarvi olla, se on tommoista kovaa muovia. Musta tuntuu, että mitä kevyempi tää on, niin sen parempi tähän käyttöön. Että. Mutta ei se mitään. Tässä fiilistellään Nandan parissa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän.